jausta. Tulee varmaan, niillä on varmaan pari perestoka. Joo on. Täällä on yksi, sain. Vielä toinen. Mä voin haastaa. Sain. Esittää. Joo, mun piti antaa. Joo. Pikkuhane, sain. Tuskin next. Ja left. GG. Epä melkein 40 pommia. Meillä on kaksi pelissä voi saada 40 pommia, kun vittu käskästä. 39. Vähemmälle tyypeille tulee tappoja, mutta tietenkin vähemmän tapettava. Kessu vähän hosterain. Jep. Hostina on niin. No niin. Se selitti kaiken. Kyllä. Hosti, peitikin. Te oot hyvä biisi. Kiitos. Hilloishoppa. Tosi hillois kessu. No, mä osuin siihen kaksi. Tosi hilloisa eiks? Mä osuin siihen kaksi kutiin. Mäkin. Kaksi on 4. 4 kutia yhtä syri kun kuollut, ei ollut. Yhtä surkui Ei, mut se oli pitkä midrange ja balilla. Niin se Iina aika yhtä vitusti. surkui no dead, yhtä surkui spong. Niitten hosti vielä niin. Kato, ootko nähnyt ton Misko tommo Steam Plus Host? Ootko kattonut tommo Steam Plus Host video? Joo. Se on niinku legit spong. Jep. Niinku oli sitä kuuluisaa vanhaa hyvää, kun Black Ops vähän